No, mitäs menee? Ihanaa olla taas kotona. Mulla oli niin älyttömän ikävä toivoa. Varmasti. Oletko saanut nukuttua? Niin hyvin kuin tämän pötkylän kanssa on mahdollista. Siitäkö sä halusit puhua? Ei ihan, ajattelin kysyä, että no, mitä... No, kun sut laittoi asialle. Se tuntuu olevan vähän huolissaan susta. Se sanoo, että saat aina sen hoitaa toivoa. Minkä takia se tuli valittaa sulle? Mä sanoin, se on huolissaan susta. Onko se totta? Kai mä saan viedä oman lapseni vaunulenkille, jos mä haluan. Mitä huolestuttavaa siinä on? Te kaksi kuvittelette, että mä oon tulossa taas hulluks, niinkö? Ootsä. Nää sais kyllä huolehtia ihan omista ongelmista. Unohdetaan hetkeksi sun ukkos. Nyt puhutaan susta. Hei, mä olen sun veli. Sä voit puhua mulle ihan mistä tahansa. Ei oo mitään puhuttavaa. Mä huomaan, että on. Se helpottais sua. Silloin kun mä lähdin sinne sairaalaan. Mä olin tosi sairas. Ja sekasin. Mä meinasin hukuttaa toivon.